Moikka, mä oon Maria ja tervetuloa mun kanavalle. Multa on pyydetty paljon storytimea raskausajasta, joten tässä se nyt tulee. Mulla oli aika pitkää vauvakuume ennen kuin me ruvettiin yrittää islaa, että semmoisen parin vuoden ajan mä kerkesin haaveilla perheestä ja omasta lapsesta ja se oli välillä vähän raskastakin. Mä olisin halunnut nimittäin silloin tietenkin heti lähteä yrittää lasta. Mutta Tommi ei ollut valmis vielä, joten mä odottelin sitten jonkun aikaa, eli sen pari vuotta sitä, että Tommikin olisi valmis. Mikä oli loppujen lopuksi älyttömän hyvä asia, että mä annoin Tommille niin paljon aikaa kuin se tarvitsi. Koska sitten kun me lähdettiin yrittää lasta, niin se oli ihan mahtavaa, kun kumpikin oli niin innoissaan siitä ja niin jotenkin jännittynyt siitä, että miten meidän elämä tulee muuttumaan. Mä tavallaan tiesin, että mä oon raskaana jo ennen kuin mä tein edes testiä. Ja musta tuntui siltä tosi vahvasti, että mä voisin olla raskaana. Käpy oli tosi paljon mun lähellä ja niin kuin hakeutui ihan eri tavalla mun seuraan. Niin sitähän sanotaan, että kissat ehkä vois aistia sen, jos ihminen on raskaana. Ja mulla oli vähän silleen jotenkin, siis mulla oli vaan niin jotenkin erilainen olo ylipäätään. Ja sitten kun mä tein sen testin, niin sehän oli plussa sitten. Ja siis se oli jotain niin huikeeta. Siis se fiilis, mua melkein nytkin alkaa liikuttaa. Siis mä olin niin onnellinen. Oli ihan mahtavaa sit kertoa se Tommille ja miten sekin oli ihan sairaan onnellinen. Ja ihanaa. Se oli ihanaa aikaa kaikin puolin kyllä sekin. Alkuraskaus oli sillain aika haastava, että mulla tuli aika kova pahoinvointi siinä. Me haluttiin pitää ensimmäiset 3 kuukautta aika pitkälti salassa kaikilta. Ihan vaan jotenkin ehkä kaiken varalta mua vähän jännitti, että jos kaikki ei meekään hyvin tai jos käviskin jotain. Että se on kaikkein todennäköisimpää siinä alkuraskaudessa, joten me pidettiin se sitten omana tietonamme. Mutta mulla oli tosi paljon pahoinvointia. Kaikki hajut oli siis tosi pahoja. Että Tommi ei saanut laittaa sen suihkutettavaa dödyäkään kotona, koska se vaan kuvotti mua niin paljon se haju. Ja sit jos Tommi laittoi ruokaa, niin mun piti välillä mennä parvekkeelle, koska mä en kestänyt sitä ruoanlaiton siis hajua. Esimerkiksi vaikka raakajauhe, liha tai kana tai paistohaju tai mikä tahansa. Siis se oli aika mielenkiintoista. Ja niin kuin julkisissa matkustaminen, kaikki ihmisten hajuvedet ja kaikki, niin se oli kyllä rupesi siis oksettaa tosi helposti vähän milloin mistäkin. Ja mulla oli silloin itse asiassa tämän nykyisen koulun pääsykokeet. Se kesti viikon se koko koe. Mä oon sinäkin mielessä yllätynyt, että mä pääsin sisään, koska se oli mulle aika niinku kova testi kaikin puolin. Senkin lisäksi, että niinku se oli muutenkin hankalaa, niin sit kun oli se pahoinvointi ja se alkuraskauden kaikki ne oireet siinä, se meni sit tosi hyvin siihen näin kyllä. Mä laihduin siinä alussa alkuraskauden ensimmäisen kolmanneksen aikana jonkin verran. Mä rupesin heti syömään paljon terveellisemmin ja paremmin, koska mä halusin taata mahdollisimman hyvät rakennusaineet mun vauvalle, joten mä skarppasin tosi paljon mun ruokavaliosuhteen. Mä sitten eka varmaan senkin takia sit laihduinkin vähän, koska mä söin aika huonosti ennen kuin mä tulin raskaaksi. Ja ylipäätään se alkukolmannes meni siihen, kun mä selvittelin asioita ja luin kaikkia vauvakirjoja ja lehtiä ja oppaita ja keskustelupalstoja ihan onnesta soikeina. Ja niin kuin jännitti vaan ihan kauheasti, hyvällä tavalla jännitti kauheasti kaikki tuleva. Sitten kun meillä oli se ensimmäinen ultra, niin sen jälkeen me kerrottiin sitten kaikille meidän läheisille ja kerroin sitten mun blogissa ja näin poispäin. Ja oli niinku tosi ihanaa päästä sanoa se ääneen ja hehkuttaa siitä ja olla niinku avoimesti vaan tosi onnellinen ylipäätään koko raskaudesta. Vaikka mua edelleenkin pelotti tosi paljon, että jos jotain menee pieleen, mutta mä yritin olla miettimättä sitä ja keskittyä vaan niihin hyviin asioihin ja tehdä parhaani, että kaikki olisi hyvin, eli siis söin terveellisesti ja otin aika kirjaimellisesti kaikki ohjeet, mitä neuvolasta tuli. Ja rajoitin tosi paljon kosmetiikkaa ja niin kuin en värinnyt hiuksia, siis otin aika silleen iisisti kaiken kanssa. Ja siitä tuli mulle hyvä fiilis, joten se oli sen arvoista, sitten ei se tuntunut musta mitenkään erikoiselta tai raskaalta tai muuta. Sitten kun mun maha rupesi kasvamaan, niin siis vitsi mä tykkäsin korostaa sitä. Siis siinä alkuvaiheessa, kun se rupesi kasvaa, niin musta tuntui, että kukaan ei edes tajunnut, että mä oon raskaana. Että mulla on vaan vähän tyyliä turvotusta. Mutta ei se mitään. Siis musta oli ihan jotenkin heti käyttää sellaisia vaatteita, että se näkyisi ja kaikkea. Siis musta oli jotenkin ihana tuoda sitä esille.
Ja mä tunsinkin itteni kyllä oikeasti aika kauniiksi koko sen raskauden ajan, mikä on sinänsä jännä, koska mun vartalo muuttui tosi paljon, mutta mulla oli silti koko ajan semmoinen niin kuin hyvä olo myös mun ulkonäön suhteen. Siinä mahan kasvamisessa oli yksi NS-huono puoli, ja se oli, että mulla tuli selkä ihan älyttömän kipeäksi. Mulla oli sitten jossain vaiheessa sen keskiraskauden jälkeen tosi vaikea työskennellä, että kun mä tein toimistotyötä ja mä istuin paljon, tai istuin niin kuin koko päivän, niin se kävi mun selkään ihan tajuttoman kovaa. Ja esimerkiksi kävellessä saattoi tulla niin kovaa selkäkipu, että mä en pystynyt kävelemään enää yhtään eteenpäin. Että se, mulla oli sitten semmoinen isiasvyö tai semmoinen tukivyö sitten koko loppuraskauden ajan käytössä ja se auttoi kyllä tosi paljon. Mutta mä jouduin kanssa miettimään vähän sit sitä omaa jaksamista, että miten paljon mun kannattaa lähteä esimerkiksi kävelemään. Loppuraskaudesta mä lepäilinkin sit aika paljon, etten rasittanut itteeni turhaan. Mä olin koko raskauden ajan aika rauhallinen ja seesteinen. Ja siis Tommi aina välillä muistelee nykyäänkin, että miten mä olin niin hyvän tuulinen silloin koko ajan. Ja nyt nykyään, sit jos mä oon väsynyt ja mä en oo syönyt, niin sit mä oon kauhean kiukkupossu. Mä oon siis niin äkäinen, jos mä en saa nukuttua kunnolla. Ja mä en vaikka muista syödä kunnolla. Mut ehkä siinä oli sekin, että mä raskaan ollessa pidin itsestäni tosi hyvää huolta. Mä sain nukkua niin paljon kuin mä halusin. Ja mä söin tosi tarkkaan, siis tosi tarkkaan, 5 kertaa päivässä kellon tarkasti, koska mulla tuli muuten tosi huono olo ja mä halusin syödä terveellisesti. Mä en tiedä mikä siinä on, että itsensä takia sit ei enää niin paljon vaivaa, että näkisin vauvan takia paljon vaivaa, mutta ei sit kuitenkaan itsensä takia. Se äidin vaisto heräsi jo silloin ja se ei näköjään ulotu itsensä, mutta mä nyt yritän skarppaa tämän kanssa ja mä oon yrittänyt koko ajan skarppaa sen kanssa, mutta ehkä mä jossain vaiheessa opin pitää sitä yllä. Yksi niin kuin merkittävimmistä etapeista raskaan ollessa oli se, kun Isla alkoi potkimaan siellä mahassa. Kun ensimmäistä kertaa tunsin ne potkut. Ja mä muistan sen, mä juoksin junaan. Mulla oli tosi kiire, mä olin myöhästymässä. Mä juoksin junaa ja sit se juna olikin 5 minuuttia myöhässä. Niin mulla oli aikaa sit siinä asemalla hengitellä, tasata sitä hengitystä ja odottaa ihan rauhassa. Ja sit mä tunsin sen ensimmäisen potkun. Se oli ihana. Siis mä muistan sen varmaan ikuisesti. Se oli jotenkin. Ja siitä eteenpäin ne alkoi sitten tuntua päivittäin ja mä odotin, että ne tuntuisi. Ja Isla oli tapana tehdä silleen, että aina kun mä kävin nukkumaan, niin sit se innostui bilettää siellä mahassa. Ja sit se alkoi oikein kunnolla potkimaan ja jumppaamaan ja tekee kuperkeikkoja ja kaikkea. Ja sit siinä loppuvaiheessa oli jotenkin niin liikistä, kun mä tunsin senkin, kun Isla oli hikka. Että ihan sairaani. Siis ihanaa. Kyllä sitä niinku, se on semmonen juttu, minkä haluaisi kokea vielä uudestaankin. Loppuraskaudessa mulla oli aika vaikea olo jo, että mun maha kasvaa aika nopeasti sit siinä loppuvaiheessa. Ja se rupesi sitten ihan eri tavalla niinku painaa sit selkään. Et mä muistan, kun laskettu aika meni ohi, niin mä olin ihan silleen, että ei enää yhtäkään viikkoa. Se tuntui hullulta, että miten ei olisi jaksanut enää edes vaikka 2 viikkoa, kun oli jaksanut jo 9 kuukautta. Mutta sitten se 2 viikkoa, mikä olisi niin kuin ollut, että se olisi mennyt silleen, että olisi pitänyt käynnistää, niin sitten se olikin se, mitä ei olisikaan jaksanut enää. Ja jotenkin niin kuin siinä ne päivät, siinä ihan lopusta ne päivät oli niin pitkiä, ja niin kuin sitä vaan odotti, että pääsis jo synnyttää. Ja mä muistan, kun mä lumihangessa silloin, kun siis Isla syntyi 5. tammikuuta, niin mä lumihangessa tarvoin meidän naapurit kerrostaloa ympäri. Siis mä juttelin puhelimessa ja lenkkeilin niin sanotusti taloa ympäri. Sen takia menin vierestä taloa ympäri, koska Tommi halusi aina tarkistaa ikkunasta, että kaikki on hyvin. Eli se tsekkaili, että mä aina välillä tuun tuolta kulman takaa ja näin, mikä on mun mielestä aika söpä. Ja sillä se käynnistyi se synnytys. Mä en tiedä, oliko se sattumaa, mutta 2 tuntia sen jälkeen niin synnytys käynnistyi. Ylipäätään musta tuntuu, että mulla oli aika helppo raskaus. Vaikka mun selkä oli tosi kipeä, niin ei ollut mitään muuta ja vauvalla tai Islalla ei ollut mitään hätää missään vaiheessa. Ja mä muuten suosittelen kaikkia tekemään tollasen, että ottaa kerran kuussa kuvan siitä kasvavasta mahasta. Sitä on ihana katsoa jälkikäteen, sitä on hauska katsoa, että miten se maha kasvaa ja missä kohtaa se ottaa sen kasvupyrähdyksen ja näin poispäin. Suosittelen ehdottomasti. Mä laitan tuohon alle vielä linkin mun blogiin, mistä voi lukea mun raskausajan postauksia ja asukuvia, että miten mä oon pukeutunut raskaana ja miltä mä oon näyttänyt silloin ja kaikkea, minkälaisia fiiliksiä mulla on. Käykää ihmeessä lukemassa.
Mä oon tekemässä muuten äitiydestä Q&A-videoa, eli jos teillä on kysymyksiä Islasta tai äitiydestä tai ylipäätään tästä perhe-elämästä, niin heittäkää niitä kysymyksiä tuonne kommenttiboksiin, mä teen tässä lähiaikoina niistä sitten videon. Mutta hei, peukkua pystyy ja muistakaa tilaa mun kanava 10 000 ei enää kaukana, ja olisi ihan huikeeta saavuttaa se. Nähdään seuraavassa videossa. Pus pus, moi moi!